kakkoskentän lisänä, kunnes sitten pääsee Suomi vihdoin purkamaan. Harri Pesonen nostaa keskialueelle ja sitten aivan maaginen laukaus! Pakkien yli rysty lätty niin sanotusti. Hienosti ja sieltä tullaan. Näitä syöttöjä ei ihan hirvittävän usein kansainvälisissä peleissä ainakaan näy. Olipa komea veto, täältä tullaan. Oi, ei voi mennä ylemmäksi tuonne räpyläkädelle. Kyllä se ylemmäs voi laittaa, mutta sitten se menee yli. Mies, joka yleensä kyllä katsoo aivan eri suuntaan, minne syöttää aivan upeita. Ja upea on myöskin tämä Ojamäen laukaus. Suomi siirtyy kuin siirtyykin 2-0 johtoon ylivoimalla. Tässä nähdään Ojamäki, joka on tehnyt raakaa jälkeä tällä kaudella KHL:ssä, pistää kiekon etukulmaan ja kyllä tästä maalista saa sitten, vaikka laukaus onkin huikea, Svoboda ottaa pienen siivun myöskin. Se on joukkueen maalivahdille jääkiekko pelissä. Maalivahti ja tehokkuus, jotka usein tietysti liittyvät myöskin toisiinsa, kun sitten erinomaisesti Innala punnertaa itsensä vapaaksi! Jere Innala liruttaa! Ja Suomi johtaa 3-0! Ja kun tämä katsotaan uudestaan, katsokaa tässä! Hän punnertaa tästä tilanteesta itsensä yksin läpi. Ihan voitettu kaksin kamppailu hienosti siinä ja olipa nätisti laitettu längistä sisään. Ja voisin veikata, että Miroslav Svoboda sieltä saattaa päästää tällä hetkellä muutamaan. Se vasemmalla vaan oikealla puolella räpylä. Näkeekö sieltä viivasta sinne maalille saakka? Nyt tulee sitten osoitus siitä, että ainakin sieltä viivan tuntumasta pystyy kohtuullisen tarkkoja syöttöjä lähettämään. Tšekki kaventaa 3-1. Se tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta. Tästä se tulee. Kiekko pidetään alueella. Ranni kiekkoon ja sitten Koditek haistaa tämän kyllä siihen keskelle, vaan. Lähtee keskelle erinomaisella ajoituksella. Maalin tekijänä siis Petr Koditek. Loistava ohjaus, että hän ei kyllä pysty. Siinä oli Pakarisella kyllä. Tonttia lyödään naulaa arkkuun niin sanotusti. No sen naulan. Nyt sen naulan sen sijaan lyö Matei Blümel. Joo, sieltä tullaan vahvasti kyllä. Loistava suojaus. Kyllä. Siinä ihan hyvä yritys Vittasmäeltä tökätä kiekko eteenpäin, pomppaa maila yli tossa noin. Liuku ja suojaus on kyllä aivan loistoluokkaa. Blümelillä ei hirvittävän kova vauhti ole, mutta tuo liuku pitkältä ja pystyy pitämään kiekon kämmen puolella lavassa. Omainen Innala, hänellä on hyvin tilaa vasemmalla. Pelataan vielä kerran taakse, sieltä lähtee kova laukaus Lehtoselta. Menee kuitenkin plekseihin. Nyt. Innala, Lehtonen! Ja irtokiekko laittaa sisään Valtteri Filppula. Siinä pääsee Lehtonen kokeilemaan kahdesti ja toiseen näistä Lehtosen irtokiekoista tulee sieltä Filppula, joka häirinnästä huolimatta kaatuessaan pistää kiekon ensimmäistä kertaa tänään Lukesin ohi. No, nämä on näitä asioita just mistä puhuttiin, eli kaksin kamppailen voittaminen ja siinä Filppula voittaa sen ja heti maali.